Kuten kaikki tietävät, maamme on Suomen kansallislaulu. Ja kuten kaikki myöskin tietävät, sen sävelsi Fredrik Pacius vuonna 1848 ja sanat on kirjoittanut Johann Ludwig Runeberg jo vuonna 1846, eli 2 vuotta aiemmin. Kumpikaan heistä ei tosin tuolloin tiennyt, että ovat luomassa Suomen kansallislaulua. Perehdymme nyt tarkemmin maamme laulun historiaan ja sen mahdolliseen tulevaisuuteen. Suomen kansallisrunoilija Johann Ludwig Runeberg syntyi vuonna 1804 Pietarsaaressa, ruotsinkieliseen, varsin elitistiseen perheeseen. Hän ei koskaan oppinut puhumaan suomea kunnolla, joskin ymmärsi sitä hiukan. Johannin eli Jannen vanhemmat olivat kotoisin Ruotsista, eli he olivat maahanmuuttajataustaisia. Yhtään runoaan hän ei julkaissut suomeksi, vaikka osoitti jonkinlaista kiinnostusta suomalaisuuteen. Hänellä ei myöskään ollut minkäänlaista tietoa suomalaisen talonpojan elämästä saati sotilaskokemusta, vaikka runoissaan ihaileekin usein sotaa. Varsinaisen uransa hän teki Helsingin yliopistossa, kaunopuheisuuden dosenttina ja usean sanomalehden toimittajana sekä Porvoon gymnaasin roomalaisen kirjallisuuden lehtorina. Runebergin toiminta ei siis ehkä kohdistunut maan elintärkeisiin asioihin, mutta kulttuurin merkitystä ei tule aliarvioida, vaikka se olisikin tehty ruotsiksi. Hänen päätyönään pidetään nykyisin Suomen sodasta kertovaa runokokoelmaa Fänrik-Ståls Sägner, joka on myöhemmin suomennettu nimellä Vänrikki-Stuhlin tarinat. Teos julkaistiin 2 osassa vuosina 1848 ja 1860. On hyvä huomata, että runojen sankarit ovat ruotsinkielisiä aatelismiehiä ja suomenkieliset esitetään lähinnä hyväntahtoisina hölmöinä. Sen lopullinen suomennos valmistui vasta vuonna 1889, eli paljon Runebergin kuoleman jälkeen. Teoksessa on 35 runoa, ja yksi niistä alkaa sanoilla Vårt land, eli maamme. Tämän runon yhdessäkään säkeistössä, vaikka niitä on yhteensä 11, ei mainita sanoja Suomi tai Finland. Tästä runosta tuli kuitenkin Suomen kansallislaulun sanoitus. Vaikka on tiedossa, että Runeberg tarkoitti tämän runon sävellettäväksi, on hyvä huomata, että emme tiedä mihin maahan Runeberg runollaan viittaa. Onko kyse yhteydestä Ruotsiin, Venäjän imperiumiin vai Suomen suuriruhtinaskuntaan? Runeberg yritti itse tehdä sävelmää tuolle runolle. Sitä yritti myös Luodosta kotoisin oleva Fredrik August Ehrström ja Eurajoelta kotoisin ollut August Engelberg. Kisan voitti kuitenkin Fredrik Paciuksen versio. Runeberg ei ollut kovinkaan tyytyväinen Fredrik Paciuksen tekeleeseen, hän kun oli toivonut jotain mahtipontisempaa, mutta hyväksyi sen lopulta. God dag, herr Runeberg. Jag har musiken färdig. Redan? Ni fick ju texten i förrgår? Ja, 2 dagar. Jag jobbat hela natten. Studenterna behövde sång till vårfesten. Ni vet, det är inte bara en festsång, det är vårt land. Jag trodde det var bara för studenterna. De ville ha något de kan sjunga och dricka till. Och ni valde den här melodin. Den kom till mig. Lite som en tysk visa jag minns, men med känsla. Med hjärta. Ni vet att jag själv tänkte tonsätta den. Jag visste inte, men jag hoppas det duger. Tja, om det får studenterna att sjunga så får det väl duga. Ingen kommer ändå minnas dig om 10 år. Nej, det är bara en sång för en vårdag. Fredrik Pacius oli maahanmuuttaja Saksasta. Hän syntyi vuonna 1809 Hampurissa, mutta muutti Suomeen musiikin opettajaksi. Hänet tunnettiin hyvänä viulistina, mutta suomen kieltä hän ei koskaan edes yrittänyt oppia, eikä ymmärtänyt suomalaisuutta edes ilmiönä. Fredrikin suku on ilmeisesti kotoisin Italiasta ja alkuperäiseltä nimeltään Di Pazzi. Isä toimi Saksassa viinikauppiaana. Perhe oli varakas ja Fredrikistä kaavailtiin ensin liikemiestä, mutta vuonna 1824 hän pääsi opiskelemaan viulun soittoa Kasseliin, Saksaan. Vuonna 1828 Pacius muutti Tukholmaan
ja toimi ensiviulistina Tukholman kuninkaallisessa hoviorkesterissa, ennen kuin muutti Helsinkiin musiikin opettajaksi yliopistoon edellisen musiikin opettaja Carl Wilhelm Salgen kuoltua 1833. Pacius pääsi suoraan nousevan suomalaisen sivistyneistön ytimeen. Vuodesta 1830 toimineen lauantaiseuran piiriin, joka kokoontui Henrik Borströmin kotona Mariankatu 7. Siellä Pacius tutustui Topeliukseen, Runebergiin, Lönnrothiin, Sygneukseen, Snellmaniin ja moniin muihin. Vuonna 1848 häntä pyydettiin tekemään sävelmä Runebergin runoon Vårt land. Runon säveltämiseen Pacius ei suhtautunut kovinkaan vakavasti, sillä hän luuli tekevänsä laulua ylioppilaiden Floran päivän juhliin, eikä maan kansallislauluksi. Se valmistui 2 päivässä, jonka lisäksi hän tarvitsi vielä 2 päivää sovittaakseen sen torvisoittokunnalle ja harjoittaakseen kuoron laulamaan sitä. On yleisesti arveltu, että Pacius käytti sävellyksensä pohjana saksalaista ylioppilaslaulua Der Papst lebt herrlich in der Welt. Ensiesitys oli 13. toukokuuta 1848 Kumtähden kentällä Helsingin ulkopuolella. Tällöin nähtiin myös ensimmäinen epävirallinen Suomen lippu. Paikalle on myöhemmin pystytetty muistomerkki tapahtuman muistoksi. Maamme laulu tosin laulettiin ilmeisesti ensimmäistä kertaa jo Helsingin pitkällä sillalla ja laulua jatkettiin koko matka Kumtähden kentälle asti nykyiseen Toukolaan. On hyvä muistaa, että laulu esitettiin ruotsiksi. Suomalaiset sanat saatiin vasta 50 vuotta myöhemmin. Viralliset suomenkieliset sanat ovat vasta vuodelta 1889, kun Paavo Kajanderin suomennos hyväksyttiin viralliseksi versioksi. Tosin Julius Kroonin työryhmän tekemän käännöksen mukaiset tekstit runon säkeistöihin 1 ja 11 säilyivät ennallaan. 40 vuodessa ihminen ehtii hankkia ammatin, mennä naimisiin, saada lapsia ja jopa lapsenlapsia. Nähtävästi tänä aikana ei kuitenkaan kukaan ehtinyt kääntää yhtä runoa suomeksi. Säilyneistä valokuvista päätellen sekä Runebergillä että Paciuksella oli vakavia sydänvaivoja. Runeberg kuoli vuonna 1877 ja Pacius 4 vuotta myöhemmin. Kumpikaan heistä ei siis saanut koskaan tietää, että heidän ylioppilaiden kevätriehaan tekemänsä rallatus nousisi siihen asemaan, joka sillä nykyisin on. Maamme laulua ei ole koskaan virallisesti määrätty Suomen kansallislauluksi. Yksikään laki, asetus tai määräys ei mainitse sitä. Se on vain vakiintunut kansallislauluksi, jota olemme tottuneet kuulemaan aina kun Paavo Nurmi, Hannes Kolehmainen, Lasse Virén, Ville Ritola, Pertti Karppinen tai Matti Järvinen voittivat olympiakultaa kesälajeissa, tai Veikko Hakulinen, Marja-Liisa Kirvesniemi, Iivo Niskanen tai Matti Nykänen talviurheilun parissa. Suomalaiset saavat myös kuunnella tätä laulelmaa, aina kun joku Suomen isokenkäisistä tapaa ulkomaalaisen vastineensa tai voittaa Nobelin rauhanpalkinnon. Viime aikoina tuota laulua ei ole useinkaan kuultu olympialaisten yhteydessä. Ainoa suurempi tapahtuma, jossa maamme laulua on soitettu kansainvälisen yleisön edessä, lienee Suomen liittyminen Naton jäseneksi vuonna 2023. Eestissä, eli Virossa, tuo sama sävelmä oli otettu kansallislaulun asemaan jo vuonna 1869 nimellä Mu isamaa, mu ön ja rööm, eli kotimaani, onneni ja iloni. Sen ensiesitys oli vuonna 1869 Tarton laulujuhlassa, vironkielisin sanoin. Mu isamaa, mu ön ja rööm.
Siitä tuli Viron kansallislaulu vuonna 1920, mutta sen esittäminen kiellettiin vuonna 1940, kun Neuvostoliitto tarjosi toverillista apua Viron työläisten vapauttamiseksi ja miehitti maan. Laulu palautettiin kansallislauluksi vuonna 1990, Neuvostoliiton koko järjestelmän vihdoin romahtaessa ja Viron saadessa itsenäisen asemansa takaisin. Kumpikaan maa ei kuitenkaan määritellyt tätä laulua kansallislauluksi omassa lainsäädännössään. Viron ollessa vihdoin taas itsenäinen valtio, eikä kuten Suomessa aikoinaan hirtehis humoristisesti sanottiin, Eesti, melko vaba riik, olemme suuren kysymyksen edessä. Olisiko jommankumman maan syytä vaihtaa kansallislauluaan? Se, että kahdella maalla on kansallislauluissaan sama sävel, ei ole mitenkään poikkeuksellista. Liechtensteinin kansallislaulu käyttää samaa sävelmää Iso-Britannian kansallislaulun kanssa. Ja Nkosi Sikelel i Afrika, eli Jumala siunaa Afrikkaa, on ollut useiden Afrikan maiden kansallislaulu. Useat piirit Suomessa ovat kyseenalaistaneet maamme laulun aseman kansallislauluna. Haluammeko todella pitää tuota käännösiskelmää kansallislaulunamme, he kysyvät. He huomauttavat, että laulu oli alun perinkin tarkoitettu vain nuorison kesäjuhlien teemanumeroksi ruotsinkielisin sanoin, ja että sukulaiskansamme etelässä oli jo ottanut saman sävelmän omaksi kansallislaulukseen. Ainoa ero Suomen ja Viron kansallislaulujen kohdalla on 6. tahdin kohdalta alkava kertosäe, jota Viron kansallislaulussa ei ole. Onkin varsin tavallista, että nämä kaksi kansallislaulua sekoitetaan keskenään. Saimme muutama vuosi sitten nähdä tilanteen, jossa suomalaisen maailmanmestarin kunniaksi soitettiin kaksi säkeistöä Viron kansallislaulua. Suomalaiset voisivat, useiden mielipiteiden mukaan, osoittaa solidaarisuutta veljeskansaa kohtaan ja vaihtaa kansallislauluaan. Usein on ehdotettu Jean Sibeliuksen opus 26 sisältämää katkelmaa sävellyksen loppupuolelta, johon on, vastoin Sibeliuksen alkuperäistä ajatusta, laadittu myös sanoitus. Tämä katkelma tunnetaan nykyisin nimellä Finlandia-hymni, ja Sibelius itse laati siihen myöhemmin kuorolle sovitetun osuuden. Nykyisin käytettävät sanat laati Veikko Antero Koskenniemi yli 40 vuotta myöhemmin. Asiaan liittyy useita ongelmia. Nigeriasta vuonna 1967 irtautunut Biafran valtio käytti tätä sävellystä kansallislaulunaan nimellä Land of the Rising Sun, eli nousevan auringon maa, aina vuoteen 1970 asti, kunnes valtion sotilasjohto antautui Nigerialle. Sävellyksestä on myös tehty anglosaksisissa maissa kirkollisia virsiä, joista Be Still My Soul lienee tunnetuin, joten on ehkä vaikea vakuuttaa kansainväliselle yhteisölle, että he ovat väärässä. Tämä on meidän kansallislaulumme, ei teidän virtenne. Kuitenkin jo vuosina 1910–1930 vasemmistolaisissa piireissä Finlandia koettiin ylevämpänä, kun taas Runeberg yhdistettiin elitistiseen ruotsinkieliseen väestöön. Erityisen syvän analyysin dosentti Sylvi Silvennoinen antoikin meille varsin tulikiven katkuisia mielipiteitä. Pacius, tuo saksalainen maahanmuuttaja, edusti aikansa kulttuurista kolonialismia. Hän toi imperialistisen sävellyskulttuurin Suomen kansalliseen identiteettiin ilman osallistavaa prosessia. Entä Runeberg? Hänen tuotantonsa on miehinen, sotaisa ja selvästi läpileikkaava esimerkki valkoisen miehen maskuliiniseen hegemoniaan runoudesta. Meillä on mahdollisuus, uusi kansallislaulu voisi perustua työväenperinteeseen.
Suomi voisi olla ensimmäinen maa koko maapallolla, joka vihdoin ottaa Internationalen kansallislaulukseen, toivoen samalla, että koko muu maailma seuraisi esimerkkiämme. Laulun suomenkieliset sanat laati eräs satamatyömies, Otto Taisto Kuusinen, joka usein sekoitetaan Otto Ville Kuusiseen, joka toimi Terijoen hallituksen johtajana vuosikymmeniä aiemmin. Otto oli ollut viereisessä pöydässä, kun tarjoilija toi drinkin, varsin päihtyneelle kansanedustaja Sinisalolle, ja oli samalla topakasti ilmoittanut: Tää on viimeinen taisto. Vuonna 2017 myös kokoomusnuoret vaativat maammelaulun vaihtamista Finlandia-hymniin. On kuitenkin vaikea kuvitella tilannetta, jossa Suomen jääkiekkojoukkue olisi juuri voittanut maailmanmestaruuden ja taustalla soisi Finlandia. Useat katsojat nukahtaisivat kesken kappaleen. Ja Suomi on voittanut maailmanmestaruuden, ja nyt hiljennymme Finlandia-hymnin ääreen! Yhtä vaikea on kuvitella tilannetta karaokebaarissa, jossa työyhteisön tytöt olisivat päättäneet vetää Finlandian loppunumeronaan kello 3.15 aamulla. Tämä tosin helpottaisi portsarien työtä. Väsyneet asiakkaat voisi nostella suoraan kadulle, joko odottamaan älyn paluuta, taksin saapumista tai virkavallan tarjoamaa kyytiä. Uskonnollisista piireistä on myös kuulunut napinaa. Sanoja Jumala, Jahve, Jehova tai Allah ei kuulu nykyisessä kansallislaulussa kertaakaan. Myöskään pastafarinen yhteisö ei pysty samaistumaan laulun sanoihin. Vuonna 2025 eräs evankelis-luterilainen herätysliike ehdottikin, että maamme lauluun lisättäisiin säkeistö, jossa kiitetään Luojaa. Hyväksyttiin tämä ehdotus tai ei, on ilmiselvää, että se ei tule kuulumaan peruskouluissa laulettuun versioon maamme laulusta. Koska Suomen kansallislaulusta ei ole virallisesti säädetty mitään, sen vaihtaminen on periaatteessa hyvin helppoa. Kyse on vain kansan yhteisestä tahdosta. Uusi kansallislaulu voisi olla vaikka Daruden Sandstorm, jos siihen olisi sanat, tai vaikka porilaisten marssi, jota raumalaiset tulisivat tietysti vastustamaan, joku Tapani kansan hitti tai mikä tahansa muu laulu. On tietysti muistettava, että sekä maamme että mu isamaa mu ön ja röm syntyivät aikana, jolloin kumpaakaan itsenäistä maata, Suomea tai Eestiä, ei ollut olemassakaan.